No niin, tervetuloa taas tänne Jarppiduden kokkikeittiöön. Tällä kertaa meillä on ihan uusi ruoka. Monen vuoden jälkeen ajattelin kerrankin tehdä puuroa. Eli puuroa. Nalle puuroa. Herkkujen herkku. Ja siihen sitten sokuria laitettiin päälle ja vielä oikein kunnon valiovoita. Ai, hyvältä näyttää. Ja mä näytän teille minkälaista nallepuuro. Eli ihan perus puhti nallepuuro, 4 viljaa ja keitto 3 minuuttia. Siinä on nalle itse. Elikkä nallepuuroa, 4 viljan nallea. Ja ei muuta kuin maistelemaan.